and crew, we welcome you on board. Please pay attention to the following safety information. If an emergency situation should occur, you will be alerted with the general alarm. There will be 7 shots and 1 non-signal. Tuo se akku loppu. Follow the instructions Se given on iso by the laiva crew. vieressä. Information Ei sillä ole is niin given over the ship's loudspeaker. Life jackets can be found under the seat on the upper deck and on shelves in the tower. These are marked by signs showing that you... Se nyt ei seuraa saatana, se meni. Sainko sä nähdä? Joo, sieltä tulee jotain. Mä katson tuolta noin vielä. Joo. Ai kiva. No joo, mutta ei se tarvitse. Joo. On siinä kato kun silmät olisi ja semmonen suu. Joo, ihan. High up on your left, more than 100 years have passed since the last farmers left Skadefjord. This was once one of Geiranger's largest and wealthiest farms, with more than 100 goats, 60 sheep, cattle and a horse. The two-family farm lies in a spectacular location on a ledge. When the people at Skadefjord and the other farms were out Sehän on melkein kun tulisi tuolta vuoren sisästä tuo. on the slopes, they would keep their children indoors or tethered with long ropes to prevent them from falling off the ledge. The road leading to the farm was long and arduous. For a period during the 17th and 18th century, Skadefjord could only be reached by way of a wooden ladder. One day the bailiff was in the area, heading up to Skadefjord to collect some taxes that the farmer owed. However, the farmer saw the bailiff approaching and pulled up the ladder. So the bailiff was forced to turn around and go back to Geiranger empty-handed. Queen Aika Sandra hyvin se also tulee. has a special relationship with this area. She takes an interest in the fjordside farms and loves to hike in the mountains here. For the celebration of their silver wedding in 1993, the royal couple wished to provide their guests with a very special experience of Norway. They invited them to Skagafjord, and several dozen members of the European nobility joined the climb up to the old mountain farm where a royal banquet was held, without any pomp and circumstance, but in resplendent surroundings above the glittering fjord and the Seven Sisters. Siellä on ne 7 siskoa toisella puolella. Joo.
Sehän tulee tuolta vuoren sisästä. Niinku. Häh? Sehän tulee niinku vuoren sisästä. Joo, joo. Odotan, että se tulee siellä tällä. On your right, the Geiranger Fjord is renowned for its numerous waterfalls. We will soon be passing the most snowmelt and rainfall decide how many of the sisters would come out to dance. If there was ample snow in the winter, all 7 come out. If there was less snow and little rain has fallen, Otaksä? while the Joo, summer mä otan. has been there, some of the sisters will stay Siitä, että 7 siskoa, mutta se riippuu siitä, että across the fjord and see jos another on enemmän lunta, niin tulee 7 Legend says sitä that the puroa suitor fell siskoa, mutta deeply jos in on love vähemmän, niin with tulee the vähemmän. beautiful sisters with the swirling hair. He proposed to each of them in turn, but they all turned him down. So the heartbroken suitor sought comfort in the bottle. Mäkeen nyt noustaan Geirangerista. Ihanasta pikkukylästä. Ja mä nyt näytän, joo, mutta ajattelin, että tästä voi vielä viimeinen vilaus ja sitten eteenpäin. Hauskoja pikku. Ei kun keskellä tietä Kes... vetää. Jumalauta, niin Sekin mennyt sivuun ihmeestä. Tämmöistä pujottelua se nyt on sitten. Ja risteilyalukset vaan tuo porukkaa lisää. ollut polkee keskellä tietä. Se on jo niin poikki, että sillä ei enää mitään väliä. Kato miten millainen kivinen semmonen pikkumökki tähän. Se on joku, mitä siellä on Niin, säilytty. tosi vanhaa. Sitä 65 metriä jollain ylhäällä. Noustu. Vielä pitää nousta paljon. 800 metriä. Joo. Korviin taas. Nousu on vähän Liian nopea vai? No hyvä, päästään nyt tämmöisiä aikaa ajaa. Paljon mukavampi, kun ei ole hirveätä ruuhkaa. Täällä niinku ei jumalauta täällä kun joku asuu tuossakin torpassa.
pelkosyrjällä koko ajan, milloin se lähtee liukumaan. Niin, ei tässä jo kauheasti piha oo siellä. Passaa mennä nurmikkoon leikkaa putoa saman tien. Että... Tuleeko se kohta se paikka vai? On sinne vielä jonnin matkaa. Ajan. Se on aika ylhäällä. Mä muistan. Tää nyt jää, tää on ihmisten perkele, niin Funtsaa vähän tää ihmisten pihaan aju. Niin. Sinne vaan. Joku oli jo jättänyt tää tukkinut sen sisään Ei oo ajaminen. minkäännäköistä tolkkua. Niin ne näkee nyt, että jos sulla on siinä joku vinja tai heinänkeräin tai joku semmonen. Ei se jumalauta tarjota, että siinä on jotain parkkia. Toisen pihaan minua. Ne on niinku, ne munaa kaiken tommoset justiin. Sekin taisi olla saksalainen. Ei niillä ole niinku minkäännäköistä häpöä. Meipäs Saksassa tekee semmonen, niin tuli paha satikutia saman tien. Kato, tässä on pilvi. Pilvet on alempana kuin huippu. Niin helvetti, kun tuonne eikä ole vasta kuin vähän reilu 300. Sun pitää laittaa silmälappu sinne puolelle. On karmeen näköinen. Ja ihan keskellä sekin. Ei se niinku oikeasti. No tässä oli leveyttä. No oli, mut silti, että ei se nyt. Kato. Ei Sinne helvetti. päin. Ai helvetti. Herristu. Oppovaunu. No tämäkin otti aika reippaasti kuulla tätä, että mä tiedän. Koketaan. Siinä se tuli täällä ihan väärällä. Väärin. Niin. Päästäispä pois jo tämmöisiltä teiltä. Päästäispä pois jo tämmöisiltä teiltä. Ei vielä lähiaikoinakaan. Sinne alas on. Ei vielä lähiaikoina. Siellä jossain kaukana se kylä on. Tuossa oli ne kilipukit, missä otit kuvia. Yhden sä jätin. Tai vuohia, mitä ne on. Niin, ne voi. No joo. Niillä on jo laitettu sentään jonnin näköinen aitaus, ettei ne pääse. No tämähän on hyppi kuule kallion päällä. Tämmönen aitaus on niinku... Ei, mutta tämä, ne kilit ei pääse tänne tielle. Niin, mutta tää hyppää tämmöstä yli. Ei. Joo! No, Ne pienet yks... no. Nehän hyppii korkeammalla kuin ne isot lampaat tai joku. Ne on hirveän. Mutta eihän nyt ehkä läheisiltä hyppii, mutta jos se haluaa niin. Ehkä siellä on sähkö. No nyt Joo. tulee 400 metrin päässä. Se saat mennä sinne ja ottaa kuvia, jos sä haluat.
Eikö Mun mä... ei tarvitse tulla sinne. Mä tekee niin pahaa jo. Oikeasti? Ei mä tuonne me kurkkiin alas. Se on tasainen semmonen, että se on siellä kuin Niin. yön päällä. No joo. Jumalauta tulee Villarilla semmoista kyytiä. Tuossa kun jarrut sanoo terve, niin toinen sanoo, että morjes.